mumman kaupungissa kelpaa asustaa. Kun ei turhaan huolehdi, ei turhaa huolta saa. Leipää leipoo leipuriin ja paistaa ruskeaks. Ja lounaa syödä kaikki kello kaks. Olen Paavali poliisimestari ja kiltti vekkuli. Sillä kiltti pitää olla tietysti. Missä housut on? Missä paita on? Kukaan ei halua siivota, joten kukaan ei tee sitä. Tarvitsemme jonkun siivoamaan jälkemme. Ehkä voisimme ryöstää jonkun. Me ryöstämme sohvineidin. Poliisimestari! Rosvot olisi pitänyt pidättää jo kauan sitten! Niin, mutta oletko koskaan pidättänyt ihmisiä, joilla on leijona? Jotain on tehtävä! Aivan niin! Ja huhuhu ja hyhyhy, nyt olen kiukkuinen. Kas roskaa vain on kaardemumma, ynnä kansa sen. Näin hiljaa hiivitään pois kaardemumman yöhön. Nyt mennään naista ryöstämään ja naiden pannaan työhön. Rosvot, tule! Tulkaa nyt! Varovasti! Ei! Nyt olette kiikissä! Vaunua varastettu! Miten se on mahdollista? Tornitalo palaa! Nyt kyllä peseydyt. En tahdo peseytyä. No sitten, ei tule ruokaakaan. Tämä oli kaikkien aikojen tyhmin ryöstö.